Kiitoksia haasteesta Anna, Anna-Liisa ja Kaisa. Tulee molemmat samalla. Ja haastaa Satu Niemi ja Kaisa Heiskanen ja Niina Rintanen Espanjasta. Niin on 24 tuntia aikaa tai mulle korillinen olutta. Ja kun ei mulla nyt ole omaa hevosta, niin mä lainasin tätä pientä ponia tässä vähän itselleni. Katsotaan miten tää sujuu. Täällä meillä Espanjassa on ihan mukavat kelit ja täällä Minas Pueblossa on aivan ihanat maisemat. Terveisiä kaikille! Hei!